Tervetuloa puheen podcastiin. Tänään puhutaan skitsofreniasta ja psykoseista. Mun nimi on Rami Kurma, ja tässä vieressä istuu Leevi Leiva. Moikka moi. Tänään tosiaan vieraksi ollaan saatu Turun yliopiston professori Jyrki Korkealla. Tervetuloa. Joo, kiitos vaan. Mennään ihan alkuun tähän terminologiaan, eli psykoosi ja skitsofrenia. Niin mitä nämä sanat varsinaisesti tarkoittaa? No psykoosi on semmoinen tila, jossa ihmisen Todellisuuden taju on vakavasti häiriintynyt. Se on erilainen oireitten yhdistymä, jossa kuullaan ylimääräisiä ääniä, sellaisia ääniä, joilla ei ole ulkosta lähdettä. Sitten siihen liittyy erilaisia harhaluuloja. Vainoharhaisuus on yksen muoto. Siis kuvitellaan, että joku ai, jollakin on pahoja aikea yrittää vahingoittaa tai jotain tällaista. Lisäksi siihen voi liittyä tämmöistä ajattelutoimintojen hajanaisuutta. Puhe voi olla aika sekavaa. Sitä voi olla jopa niin, että ei sitä ymmärrä yhtään mitään, mitä tämä ihminen yrittää – itse asiassa sanoa. Siihen voi liittyä motorista, levottomuutta, ei kykene istumaan paikallaan. Ihminen voi olla kiihtynyt tai sitten voi olla täysin sulkeutunut sillä tavalla, että ei saada mitään kontaktia. Hänen skitsoverenia tarkoittaa niin kuin tämmöistä vaikeaa psykoosia, joka on pitkäkestoinen. Osalla, pienellä osalla näistä ihmisistä se voi olla niin, että se on ainoa yksi sairausjakso, joka kestää sitten kuukausia ja sen jälkeen sitten se ei enää ilmaan uudestaan. Se on kuitenkin aika pieni osa tässä ja sitten se, mikä siitä ei kuitenkaan väisty, on se riski sille, että se tulee uudestaan. Että se on pitkäaikainen, usein elinikäinen sairaus sillä tavalla, että siitä on haittaa tämän ihmisen toimintakyvylle on vaikea niin kuin, huolehtia itsestään ja usein työkyvyttömyys on seuraus siitä. Joo, mitä tällä hetkellä tiedetään sitten taas psykoosien ja skitsofrenian näistä ää, aiheuttajista tai riskitekijöistä? No se ää, tavallaan voimakkain riskitekijä liittyy ihmisen perimään. Eli siellä on tietty geneettinen tausta, siihen on liitetty joitakin satoja geenejä, vajaa 300 tällä hetkellä, voi olla, että siellä on vielä enemmän. Se on mutta se geneettinen tausta on vain tämmöinen alttius sairastua, mikäli jotain muita tekijöitä. Toki joillakin se on riittävä tekijä sinällään, mutta... Sitten siellä on niin kuin kehityksen aikaista stressitekijää. Usein sairastuminen tapahtuu semmoisessa elämän murrosvaiheessa, jossa yleensä muutetaan kotoa pois ja lähdetään opiskelemaan, solmitaan parisuudetta. Et se on tuommoinen 15 ja 25 ikävuoden välillä suurin osa sairastuu kyllä yli 30 vuoden ja yli 40 vuoden iässäkin voidaan sairastua, mutta se on jo paljon harvinaisempaa. No mikä merkitys sitten elämäntavoilla tai voi sanoa, että tässä niin kuin aikuisien – ympäristöllä sitten on psykoosien puhkeamiseen? Joo, siis se tiedetään, että tämmöinen niin kuin suurkaupunkiympäristö ja tämmöinen asuinympäristön levottomuus on semmoinen, että se liittyy suurempaan riskiin sairastua. Sitten tämmöinen hyvin pitkäaikainen huumausaineiden käyttö liittyy tämmöiseen suureen riskiin, eli niillä ihmisillä on yleensä jo jotain tämmöisen psykoosin oireita. Ja siinä vaiheessa, sit kun alkaa tämä huumausaineiden käyttö, niin siitä tulee – tämmöinen lumipalloefekti sitten, jossa lopussa sitten sairastutaan siihen. Et yleensä niin kun ne tämmöiset – ympäristöstressitekijät, jotka liittyy psykooseihin aikuisiassa, ne on, mikäli ei mennä tämmöiseen niin kun ihan – tolkuttomaan kannabiksen käyttöön, niin, niin, ne on sellaisia aika tavanomaisella ihmisellä aika lieviä vastoinkäymisiä kuitenkin. eli voisi sanoa, että tässä on niin sekä geenit että ympäristömaailmat vaikuttaa, että tämä niin sairaus saattaisi pohjata. Joo, kyllä se yleensä vaatii sen tämmöinen ihan raskauden aikainen stressikin. Esimerkiksi jos äiti sairastaa – odottaessaan lasta vakava infektion tai on jotain muuta stressiä, niin se saattaa vaikuttaa tämän sikiön aivojen kehitykseen sillä tavalla, että se altistaa herkistää ympäristövaikutuksille. Eli tavallaan silloin tämmöisen ihmisen kyky pärjätä elämän tavanomaisissa siis haasteissa on, on niin kuin aika hankalaa ja siellä voi ilmetä jo ihan varhaisessa kouluiässä tämmöistä niin kuin ää, erilaisia oppimisvaikeuksia. Voi olla motorisen kehityksen häiriöitä tai sitten vaikeuksia ää, solmia kaverisuhteita. Et se voi niin kuin ensimmäiset merkit olla sellaisia. Joo. Onko näistä päihteiden käytöstä kuinka selvää näyttöä siitä, että – Kuinka paljon siinä on kysymys korrelaatiosta ja kuinka paljon siinä on kysymys sitten kausaatiosta? No siis siinä on tietty tämmöinen annosvaste -efekti. Eli siis silloin, jos aloittaa hyvin nuorena polttamaan ja polttaa siis intensiivisesti alle 15 vuoden iästä, se tarkoittaa useita kertoja viikossa. Ja nyt tai puhutaan siis kannabiksesta. Kannabiksesta. Ja niin silloin se lisää sitä riskiä. Se vaikuttaa tämmöisiin ihmisen aivojen endogeenisen kannabinoidiaivojen aivojen ää, tämmöisiin hermoverkkoihin, jotka liittyy stressin säätelyyn. yleensä se on niin, että nämä ihmiset myös hoitaa semmoisia ahdistusoireita sillä kannabiksella ja sitten sitä käytetään taajaan ja – siitä niin kun seuraa, että psykoosioireita, ihan tämmöinen hyvin väkevä iso annos kannabista voi ottajan ihan terveellekin henkilölle. Mutta se, niin se, polttaminen ei kenelle tahansa ole vaarallista, eikä mikä tahansa määrä ole sellaista, vaan se on todella pitkään ja todella intensiivisesti sitten. Niin voiko käydä niin, että joskus niin sit kannabiksesta tulee vähän niin kuin, että sitä käytetään vähän niin kuin ajatuksena, lääkitsemään tätä ahdistusta ja sitten siitä tuleekin se paholainen, jos se käyttö sitten menee liian pitkälle? Kyllä näin voi ajatella, että se on osalle, että se on juuri tällaista. Että, että sitten nämä ihmiset saattaa kokea varhaisemmassa vaiheessa, että se on ainoa, joka auttaa ahdistukseen. Ja se taas liittyy tähän kannabidioliin, että se on ihan oikeasti ahdistusta lievittävä, mutta THC tai ne molekyylit, jotka siihen joukkoon kuuluu, niin ne on sitten taas sellaisia, että ne aiheuttaa, ne on niin kuin hallusinogeenisiä. Mitä sitten muut päihteet, esimerkiksi stimulantit? Stimulantit saattaa sillä tavalla, siitä on jonkin verran, se ei ole lainkaan niin selkeä asia kuin tässä, että että tämmöisenä ympäristöriskitekijänä kannabist voidaan pitää, mutta on niin kuin semmoista kyllä, että amfetamiini saattaa sellaisenaan laukasta ihan skitsofrenian kaltaisen psykoositilan. Yleensä ne kestää vain muutaman päivän, mutta jos sitten – siitä huolimatta paljon käyttäen niin se saattaa herkistää aivojen dopamiinireseptoreita ja sillä tavalla myötä vaikuttaa siihen kehitykseen. Itse minä nyt uskon, että tällaisia niin kuin aineet eivät koskaan ole ainoa tekijä. Että niillä ei sellaista kausaalista roolia ole. Et se edellyttää kaikenlaisia muita riskejä sit siellä, jotta se johtaa tämmöiseen. Joo. Entä sitten taas alkoholi? No alkoholi kyllä, siinä on tämmöinen assosiaatio, eli tavallaan osa psykoosiin sairastuvista alkaa käyttää alkoholia aika rankasti ennen sitä sairastumista. Ja kyllä siinäkin varmaan tämmöinen itsehoitomekanismi on mukana, mutta siitä ei oikein tietoa, että onko sillä aineella niin kuin samankaltaista yhteyttä näihin kuin tällaisilla muilla huumaavilla aineilla, mutta ei ole epätavallista, että näin päihteitä käytetään. Siinä vara osa käyttää tässä varhaisessa vaiheessa aika paljon. Miten tämä tota, psykoosi sitten, niin kun, jos siihen sairastuu, niin onko siitä sitten niin ikään kuin – tai siis semmoisia niin muita haittavaikutuksia tai aiheuttaako se sitten kropalla – tai pääkopalle niin kuin, siis semmoisia niin haittoja muutakin, kuin voi sitten, ehkä joku voi ajatella, että se itse se tila on niin kuin haitallinen tai se kokemus, mutta tuleeko siitä muita ikään kuin jotain vaurioita tai No psykoosiin, jos on pitkä, <coughs> pitkäkestoinen ja toistuva psykoosisairaus, niin näillä ihmisillä on suurempi riski sairastua erilaisiin ruumiillisiin sairauksiin osittain Tällaisia riskejä jo on ennen sitä psykoosiin sairastumista sitä sillä tavalla, että heidän insuliiniaineenvaihduntansa on usein poikkeavaa jo ihan tuossa niin koulun alaluokka-iässä. Että siellä on jotain tämmöistä aineenvaihdunnillista ongelmaa, mutta psykoosisairaus on sellaisenaan stressi ihmisen elimistölle. Ja sitä kautta voi kehittyä tämmöistä ruumiillista sairastamista. Sitten on tietysti osa lääkehoidoista on semmoisia, että ne lisää painoa, niistä voi koitua tämmöisiä ainevaihdunnallisia haittoja ja sitten se lisää tätä sairastumisriskiä. Sitten ajatellaan, että aivoissa psykoosien aikana. Tapahtuu muutoksia sillä tavalla, että tämmöiset hermosolujen väliset yhteydet tuppaa katkeilemaan ja, ja tota hermoverkot alkaa toimia aika eri tavalla. Osittain siellä on jo tämmöisiä niin kuin ennen kuin sairastutaan, että nämä ihmiset, jotka on riskissä, heidän aivonsa on kehittynyt vähän eri tavalla. Ja pikkasen aikaa siinä ennen sairastumista siellä tapahtuu myös tällaisia hermoverkkojen toiminnallisia muutoksia, yhteyksien, toisten yhteyksien liiallista vahvistumista ja sitten toisaalla tämmöistä, että niitä karsiutuu ja, ja, ja tavallaan ne muutokset on aika pitkällä jo siinä vaiheessa sit kun ollaan sairastuttu, että sen jälkeenkin toki tapahtuu jotain, mutta, mutta ne, ne on vähäisempiä sit siinä vaiheessa, että tavallaan voi ajatella, että sairaus tai skitsofrenia on niin jonkun linjauton päätepysäkki, että se, se, prosessi on itse asiassa, joka sinne johtaa, on niin kuin se, se, varsinainen sairaus ja sitten se, mitä me oikeastaan nähdään ja yritetään hoitaa, niin sit se onkin jo se niin kuin kehityksen päätepiste. Joo, onko nämä tota, kuinka yleisesti tämmöinen esiintyvyys, että toisin sanoen onko tarvitse millään lailla olla huolissaan, että nyt alkaisi miettiä jotain niin vaikka elintapoja sen kannalta, että sitten haluaisi vähentää se riski sairastua No se, siis psykoosihan on kuitenkin se sairastumistapahtuma on harvinainen. sitten me puhutaan jotain siitä niin kuin muutamista tapauksista 10 000 asukka, asukasta kohti vuodessa. Ja Suomessa tämä esiintyvyys on se on arvioitu, että se on tuollainen 0,87 prosenttia elämän aikana. Eli se on harvempi kuin yksi sadasta tähän sairastuu, ja Suomen sisällä on yllättävän suuria vaihteluita esiintyvyydessä. Että jos asuu Pohjois-Suomessa tietyillä alueilla, niin se on noin kahdeksan kertaa – tavallisempaa kuin jos asuisi Länsi-Suomen alueella. Meillä on tämmöisiä alueellisia eroja. Siihen vaikuttaa toki, että väestössä perimäki on vähän erilaista eri puolella ja sitten kun eletään – harvaan asutussa alueella, niin siellä tämmöiset sosiaaliset kontaktit on vähäisempää ja, ja – tota, se kehittyminen on todennäköisempää, että siellä on tällaisia, mutta jos ajattelee tätä, että, että tarvitseeko olla huolissaan, että sitten jos on yli 25-vuotias, niin voi niin kuin tavallaan siinä kohtaa huokasta helposu, helpotuksesta, että ainakaan mitään vaikeaa skitsofrenian muotoa ei kehity. Että kun ihminen tulee vanhemmaksi, niin silloin aivot on vähän enemmän niin kuin jo jäykistyneet ja, ja tota, silloin, kun siinä iässä sairastutaan, jossa on 30 korvilla psykoosiin, niin siinä on enemmän tämmöisiä harhaluuloja, vainuharhoja, ja se, sitä semmoista hajanaisuutta ei siellä ole. Ja ö, kyllä, siellä on semmoisia ihmisiä, jotka ihan työelämässäkin pärjää. Eli, eli kun tämmöiset harhaluulot ei haittaa sitä elämää, niin sen tilanteen kanssa voi elääkin ihan hyvin. No, Miten se siis, kun sä just olet... Tai eikö alkuun mainitsit, että kaupunkiympäristö on yksi, mikä niin Joo. on riski, mutta sitten toisaalta Pohjois-Suomessa, koska siellä harvaa asuttuu, Joo, se on vähän paradoksaalinen asia, että on näin, Ä, mutta kyllä on törmännyt, vaan ollut aikanaan Lapissakin töissä ja havainnut, että siellä on huomattavan paljon tämmöisiä keskittymiä suvuissa ja perheissä, jotka asuu oikeastaan aika eristytyisolosuhteissa. ja toisaalta sitten taas suurkaupungit, meillä ei Suomessa ole sellaista suurkaupunkia, johon voitaisiin katsoa, että tämä riski liittyy, kun silloin puhutaan yli kahden miljoonan asukkaan tällaisista. Ja semmoinen mielenkiintoinen evoluutioteoria on siitä, että skitsofrenia alttius itse asiassa liittyy semmoiseen ahdistukseen, joka ihmisellä yleensä on silloin, kun tutustutaan täysin vieraasta yhteisöstä peräisin olevaan niin ihmiseen. Eli mitä enemmän joutuu vieraiden kanssa tekemisiin, niin silloin sitä suurempi tämmöinen riski voi olla. Eli semmoiset ihmiset, jotka on sensitiivisiä vuorovaikutuskontakteissa, kun ollaan ihan vieraiden kanssa, niin voi ajatella, että heillä tämä riski on suurempaa ja jos elää eristetysti ja sitten kun sieltä kuitenkin täytyy lähteä kouluun, olla ihmisten kanssa tekemisissä, jos ollaan vaan oman perheen kanssa, niin se voi tuottaa huomattavan suurta stressiä siitä, koska ei ole mitään kokemusta oikeastaan siitä, että ollaan ihmisten kanssa tekemisissä. Että ihmisten tavallaan luontaiset sosiaaliset verkostot on aikanaan ollut sitä, että me ollaan tuollaisessa – 200 ihmisen porukassa suunnilleen liikutaan. Että se on niin semmoinen aika turvallinen sosiaalinen konteksti, että sitten kun mennään – altistutaan paljon suurelle ihmispäärälle, niin se, se, voi herättää ja altistaa tämmöisellä kehityksellä. Tuohan varmaan siis nykyaikaa, jos miettii, niin tuosta tulee varmaan aika mielenkiintoisia tutkimuskohteita, siis jos peilaa virtuaalimaailmaan ja tavallaan, että miten se sitten vaikuttaa, koska siellähän sulla on mahdollisuus, no joo, ei todellisia ihmisiä niin kuin samalla lailla sosiaalisia olentoja, mutta tavallaan osia ihmisistä, eli niitä virtuaalisia profiileita, kuvia, videoita – jotka varmaan niin kuin, kuitenkin vaikuttaa osin samankaltaisesti ihmisten niin kuin aivojen toimintaan kuin sitten, että olisi ihan niin kuin tämmöisessä kasvukkaisessa vuorovaikutuksessa. Tavallaan tuossa on varmaan tutkimuskentässä tosi paljon semmoisia mielenkiintoisia, mitä pystyy. Joo, toi on ihan mielenkiintoinen pointti ottaa esille, esille että tota, on joitakin tämmöisiä ihmisiä, joita mä oon hoitanut, jotka on paljon pelanneet ja, ja sitten on muuten viettää aika eristynyttä elämää, mutta sitten saattaa pelata eri puolilla, maailmaa olevien ihmisten kanssa ja kyllä hekin kokee ajoittaa, että siitä koituu semmoista stressiä ja voi liittyä ihan siitä, että tulkitsee vähän väärin sitä, mitä toiset sanoo ja tämmöistä, että se voi toisinaan niin kuin pahentaa niitä oireita, mutta sitten tämä virtuaalimaailma tarjoaa toisaalta niin kuin mahdollisuuksia puuttua niin kuin hoidollisesti tämmöisen ihmisen kokemusmaailmaan, nimittäin on kehitetty tämmöinen avatar -terapia. Ja se toimii sillä tavalla, että tämä henkilö kertoo niin kuin terapeutille, että mä kuulen – tällaisia ääniä, jotka sanoo tiettyjä asioita. Ja, ja, ja sitten tota, siinä tehdään sillä tavalla, että rakennetaan semmoinen niin kuin kasvokuva – joka vastaa semmoisia pelon tunteita, mitä itse tulee, että kuinka pelottava se on. Ja sitten sieltä voidaan valita vielä äänen sävyä ja sitä, millä tavalla tämä ihminen puhuu. Ja tämä terapeutti on itse asiassa se, joka lukee sitten niin, että tämä avatar-hahmo sanoo niitä ja sitten sit näistä keskustellaan sen jälkeen ja siinä opetetaan tätä ihmistä niin kuin katsomaan, että jos tuo ääni käskee sun toimimaan näin, niin tekisitkö sä nyt sillä tavalla, että sillä tavalla sitä voidaan niin kuin ulkoistaa, siitä saadaan vähän etäisyyttä ja näitä äänejä voidaan ihan oikeasti vaimentaa tällä tavalla, että mitään tämmöistä kovin tehokasta hoitoa ei ole olemassa siihen kuulohallusinaatioihin, että äänet vähän niin kuin voi vaimentua, jos on joku lääke käytössä, ne niin kuin siirtyy jonnekin Sivumalle ne ei ole ehkä niin häiritseviä, mutta ei ne hoidot ole niin kauhean tehoavia tässä. Joo. Yksi semmoinen mielestäni aika mielenkiintoinen asia, mitä olen lukenut, olisi se, että Afrikassa tai afrikkalaisissa yhteiskunnissa niin skitsofreniaan tai psykooseihin liittyvät harhat olisi vähän erityyppisiä kuin mitä länsimaissa. Et, et, et länsimaissa tämmöiset psykoottiset harhat on jotenkin ahdistavampia tai että ne, koettaisiin ahdistavimpina ja jotenkin painostavampina. Onko se itse törmännyt vastaavi vastaaviin Joo, kirjallisuudesta on, on, tämmöisistä lukenut ja sitten siitä, että mä nyt on ollut kansainvälisesti tietyissä luottamustehtävissä, niin mä tavannut kollegoja ympäri maailmaa, ja kyllä se, niin kuin, ne on toisenlaisia. Esimerkiksi Intiassa skitsofrenia on vähän erilainen. Siinä on vähemmän paljon semmoisia, mitä sanotaan negatiiviseksi puuteoireiksi, eli haluttomuutta, motivaation puutetta ja vetäytymistä sosiaalisista kontakteista. Ja niitä, niin kuin, niissä ne teemat, mitä siellä niin kuin tämmöisissä saattaa olla, ne voi olla jotain uskonnollisia asioita. Sitten siinä ilmenee paljon enemmän tämmöistä niin kokemusta riivattuna olemisesta ja, ja sellaisesta, mutta sitten toisaalta voidaan kokea, että siellä on jonkun hengen ääni, joka kannustaa. Mutta kyllä Suomessakin tämmöisiä ihmisiä on hoitanut, joilla sitten kun he toipuu pahimmasta ahdistuksesta ja siitä tilasta, niin sitten alkaa kuulla semmoista ääntä, joka niin antaa ohjeita ja sitten vaimentaa niitä toisia ääniä. Et semmoista ilmenee kyllä. Onko tälle mitään hypoteesia, että minkä takia sitten taas just eri kulttuureissa tämä saattaisi – että Miksi eri kulttuureissa nämä oireet saattaa silmentyä vähän eri lailla? Joo. Siis kaikki tällaiset uskomukset, mitä ihmisillä ylipäätään on ja ymmärrys maailmasta, niin se on peräisin siitä kulttuurisesta kontekstista, missä me eletään. Ja kulttuurinen konteksti tietysti määrittää huomattavan paljon myös siitä, minkälaisia sisältöjä harhaluulot saa, eli mitkä on ne yleiset asiat, joita elämässä koetaan – jossakin muualla. Ne on ne, jotka määrittää niistä ihmiset, saa tavallaan niitä teemoja, jotka sitten näkyy näissä. Että jos, jos jossakin ei ole mitään käsitystä ulkoavaruuden olennoista, niin sitten siellä ei myöskään sellaisia asioita harhaluuloissa näy. Että kyllä se, niin se kulttuurinen konteksti on semmoinen, mitä sanotaan, patoplastiseksi tekijäksi, eli se muokkaa ö, oireita. Se muokkaa, ne ilmenee ehkä vähän toisella tavalla, ja, ja niiden sisällöt voi todella olla aivan erilaisia. Joo. Terveilläkin ihmisillä, jos on esimerkiksi hyvin väsyneessä tilassa, niin saattaa joskus esiintyä tämmöisiä, voisiko sanoa hetkellisiä halusinaatioita, tai esimerkiksi unen ja valveen rajapinnassa voi olla tämmöisiä niin sanottuja hypnagogisia tai hypnapompisia ilmiöitä. Ähm, mutta mikä sitten oikeastaan erottaa tämmöisen, tai mikä varsinaisesti erottaa sitten psykoottiset oireet, ja nimenomaan tällaiset vaaralliset psykoottiset oireet tai semmoiset oireet, mistä voi sanoa, niin kuin, että lääketieteessä ollaan huolissaan tämmöisistä nor, koska on lainausmerkeissä normaalista hetkellisistä hallusinaatioista, jotka välttämättä ei ää, tarkoita sitä, että, tai oireista, jotka ei indikoisi sitä, että, siellä sieltä taustalla olisi mitään sen, sen vaarallisempaa. ne loppujen lopuksi tällaiset yksittäiset hallusinaatiokokemukset on väestössä yllättävän tavallisia. Ja juuri tämä nukahtaminen, herääminen, se on yksi tilanne, jossa voi olla tämmöiset niin voimakkaat stressitilat. Ihminen saattaa kuulla jotain ääntä, eikä ne ole mitenkään. Yleensä niissä, jotka on tällaisia paremman laatuisia, ihminen tietää, että ei nyt ole minkään ulkopuolisen lähteen aiheuttama ääni, että on joku, mikä tulee mun jostain omista ajatuksista tai se on mun aistimus – ja se mikä on, eli tavallaan se, että kuinka paljon niitä pidetään todellisina sillä tavalla, että sillä äänellä on joku muu ulkoinen lähde. Että silloin, jos ollaan psykoosissa, sitten ollaan vakuuttuneita siitä, että sillä on, että siellä voi olla niin kuin, että se ääni, sillä voi olla joku henkilöllisyys, että se voi olla joku tietty ihminenkin, joka – jonka ääntä kuullaan. Ja sitten se toinen, joka liittyy psykooseihin, että ruvetaan toimimaan sen äänen mukaisesti. Jos ääni käskee lyömään itseään, niin sitten se voi toteutua. Tämä ääni voi käskeä tappamaan itsensä tämmöisiä asioita, että se on se, mihin se ääni johtaa ja se, että sitä pidetään täysin totena. Että tavanomaisessa stressitilassa ihminen voi ehkä vähän aikaa luulla, että joku sanoo, mutta sitä huomaa, että haa, tämä ei ollut mikään tämmöinen e kummallisempi asia. Että tämmöiset ohimenevät, ne ei ole semmoisia huolestuttavia asioita millään tavalla. Onko ne yleensä negatiivisia äänet? Tai siis, toisin sanoen, Onko ne just ton tyyppisiä, että lyö itseäsi, vai voiko siellä olla vaikka, että joku saa semmoisen psykoosissa, joku vaikka, että juoksee 20 kiloa, saa sitten sä käyt juoksee 20 kiloa, saa. Niin kuin toisin sanoen, että voiko se kumuloitua myös niin kuin hyviä asioita, vai onko se niin tämmöisiä negatiivisia? Kyllä ihmiset kuulee myös tämmöisiä ihan hyviäkin Asioita, mutta siinä vaiheessa, kun tuota, päädytään hoitoon ja tulee avuntarve, niin se on tämmöinen äärimmäisen tuskallinen tila ja silloin kaikkein akuuteimmassa vaiheessa ne on yleensä kielteisiä, mutta sitten ne voi muuttaa luonnettaan, kun, kun tuota, noin, tilanne lievittyy, Et sinne voi ilmaantua semmoinen ääni, joka kuuluu terapeutille, joka antaa ohjeita siitä ja rauhoittelee. Sitten on ihmisiä, jotka ei koskaan hae apua, jotka ajoittain kuulee jotain positiivisia, kannustavia ääniä. Että semmoisiakin väestössä esiintyy, että ihmiset kuulee, mutta tavallaan psykoosin kohdalla siinä akuutissa vaiheessa ne on yleensä niin häiritseviä, että se tuottaa tuskaa. Joo, voisi mennä oikeastaan sitten psykoosin ja skitsofrenian hoitoon, että millä tavalla niitä tällä hetkellä nykyisin Suomessa hoidetaan? No osa potilaista voi kyllä pärjätä ihan tämmöisillä avohoitokontakteillakin. Silloin ne on tosiaan vähän myöhemmin sairastuneita oireet on lievempiä, mutta valtaosa päätyy jossain vaiheessa sairaalahoitoon. Sairaalahoidossa käytetään ää, psykoosilääkkeitä, sitten siellä voi olla ahdistusta ja vasennusta. Samaan aikaan niin voidaan käyttää muita ää, lääkehoitoja ja sitten potilaalla on yleensä omat hoitajat, joiden kanssa voi asioita, asioista keskustella, perheitä tavataan, jos on etenkin vähän nuorempi potilas ja vanhemmat on huolissaan, niin tavataan perheitä. On olemassa erilaisia tällaisia ryhmämuotoisia hoitomahdollisuuksia sellaisille, jotka kuulee häiritseviä ääniä. ja, ja tota, Tämmöistä niin kuin psykoedukaatiota eli opettamista siitä, mistä on kyse, niin tämmöisiä hoitomuotoja käytetään ja aika moni potilas sitten jossain vaiheessa joutuu tällaiseen kuntoutukseen, jossa sitten opetellaan ihan arjen yksinkertaisia taitoja, jotta voi niin kuin tämmöisen asumispalvelun jälkeen muuttaa itsenäiseksi asumaan itsenäisesti. Että et kyllä se, siinä niin kuin sen sairauden vaikeiden vaiheiden aikana – niin saattaa karsiutua sellaisia elämän, arkielämän taitoja, jotka sitten täytyy opetella uudelleen. Mutta et, tutkimuksissa on tosiaan havaittu se, että mitä enemmän erilaisia hoitomuotoja yhdistetään – ja ja hoidetaan intensiivisemmin, on tällaista niin kuin sosiaalisten taitojen opettamista, on terapeuttista hoitoa, tavataan perheitä, käytetään lääkkeitä niin kuin suosituksissa sanotaan, niin vaste on paljon parempi pitkällä aikavälillä. Tällainen kuuluisa tanskalainen tutkimus oli, joka kesti, niitä potilaita on seurattu yli kymmenen vuotta ja, ja sitten silloin yli kymmenen vuoden jälkeen jotka sellaiset, jotka on tätä intensiivisempää hoitoa saanut, niin he yle, yleisemmin asuivat ihan itsenäisesti ja yllättävän moni tuli toimeen sitten ilman mitään lääkehoitoa. Joo. Kansanomaisesti sanoilla psyko ja skitso on, on tota, voi sanoa ehkä hyvinkin tietynlainen merkitys ja siihen Minusta tuntuu, aika usein liittyy ajatus siitä, että nämä ihmiset olisivat jollain tavalla vaarallisia sit muille, muille ihmisille tai muulle ympäröivälle yhteiskunnalle, niin kuinka tyypillistä loppujen lopuksi tämmöinen sitten on skitsofrenia ja psykosian kohdalla? No paljon tavallisempaa on se, että joutuu itse väkivallan tai rikoksen uhriksi. Valtaosa psykoseja sairastavista on sellaisia, että he on hyvin arkoja ja vetäytyväisiä, että he, he eivät missään tapauksessa yleensä käy kenenkään kimppuun, että silloin jos psykoosisairauden aikana tehdään joku vakava väkivaltarikos, niin sen rikoksen taustatekijät on ihan samanlaisia kuin ylipäätänsä rikollisuudessa on. Että siellä on nuorisorikollisuutta, on ollut nuorena voi olla antisosiaalinen persoonallisuus, etenkin tämmöisten stimuloivien huumausaineiden käyttö siellä, että semmoinen yhdistelmä, että siellä on paranoidinen, tämmöinen vainuharainen skitsofrenia, sitten antisosiaalinen persoonallisuus ja käytetään amfetamiinia suoraan suoneen, niin siihen liittyy väkivaltariski, mutta se ei liity siihen skitsofreniaan sinänsä. Että se psykoosi sinänsä ei ole se, vaan siinä on sitten muita jotka johtaa tähän. Ja se traaginen puolihan siinä on se, että jos skitsofreniaa sairastava tekee henkirikoksen, niin hän yleensä tappaa kumman vanhemman tai molemmat. Joo. Ähm, no, Sitten jos mietitään nimenomaan skitsofreniaa, niin onko skitsofrenia yksi ainoa sairaus, vai onko se jollain tavalla jaoteltu sit vielä useampaan Eri alatyyppiä? Eh, joo, sitä on jaettu alatyyppeihin. Mun tyttö on todettu, että ne alatyypit ei ole niin oikeastaan päteviä. Että nyt ajatellaan, että se on vain skitsofreniasta puhutaan. Ää, mutta on todennäköistä, että niissä on sellaisia alaryhmiä, joita me ei vaan voida vielä tunnistaa. Koska siellä on tosiaan tämmöinen kymmenkunta prosenttia, joilla tämä psykoosi jää yhdeksi ja toimin mutta kyky voi sen jälkeen olla oikein hyvä. Ja sitten siellä on sellaisia hyvin vaikeita tapauksia, joissa se menee koko ajan huonompaan suuntaan. Että tavallaan mä itse ajattelen, että siellä on jotain erillisiä prosesseja, mutta meillä ei ole mitään keinoa oikeastaan tunnistaa tällä hetkellä sitä. Eikä osata tunnistaa ihan siinä alkuvaiheessakaan yleensä, että kenen ennuste on, on huono. Se tiedetään, että mitä enemmän on näitä puuteoireita, niin sitä pitempään se tulee kestämään. Mutta sen lisäksi ei kauhean paljon tiedetä siitä, että kun on sairastunut, niin miten siinä sitten tulee käymään. Ja nyt vielä tarkennukseksi, että mitä nämä puuteoireet? Nimenomaan ne puuteoireet on tosiaan sitä, että on tahdoton, ei, tahda, ei niin kuin mitään tämmöistä motivaatiota toimia, ei oikein ilmaannu, ei tahdo eikä halua mitään. Sitä voi olla vähän vaikea kuvitella edes, että mitä semmoinen tarkoittaa, mutta se seuraus siitä on tämmöinen makoilu sängyssä päivästä toiseen – mitään ei tehdä. Se ei ole mitään laiskuutta, vaan se on, se on siitä, että tämmöinen motivaatio ohje. Meillä kaikilla on joku motivaatio aina toimia. Me löydetään joku semmoinen tavoite ja sitten ruvetaan toimimaan, mutta tällainen puuttuu, jos on voimakkaita puuteoireita. Lisäksi siellä mielialaa sitten on huonoja vetäydytään kontakteista. Joo. Kuinka paljon skitsofreniaan liittyvä psykoottisuus sitten taas muistuttaa esimerkiksi masennukseen tai nimenomaan hyvin tämmöiseen vakavaan masennukseen liittyvää psykoottisuutta – tai sitten esimerkiksi bipolaarisuuteen liittyvää Joo. psykoottisuutta? No tuota, mielialahäiriöissä psykoosioireet ei ole niin ö, runsaita – eikä sellaisia sitä tilaa hallitsevia, että ne on, ne on niin kuin sellaisia, – että se mieliala on jotenkin siinä suurempana ongelmana. Oli se sitten niin, että on liikaa energiaa tai liian – kohonnut mieliala tai se on todella huono, niin se mielialaoireisto hallitsee sitä kuvaa. Niissä on psykoosioireita, mutta niitä on vähemmän. Eli tavallaan siinä on kyse tämmöisestä suhteellisesta erosta näiden välillä. Joo. No entä sitten pakkohoita? Tämä on yksi, yksi asia, mikä sitten taas skitsofreniassa ja psykoisessa, sitten voi sanoa, että jos, jos on tarpeeksi vaikeasta – vaikeasta sairaudesta kysy kysymys, niin voi sitten tulla, tulla eteen, niin missä Suomessa esimerkiksi menee nyt tämän pakkohoidon ra raja, että millo milloin siihen turvaudutaan? Joo, siinä on semmoinen porrastettu järjestelmä, eli ensin yhden lääkärin täytyy todeta, että tässä on todennäköinen psykoosi – ja että tämä ihminen voi olla itselleen vaarallinen tai olla niin väkivalta altis. Se on harvinaista eikä sairaalaan ei yleensä toimiteta sen takia, että ihmiset on olisivat vaarallisia toisille. Että se on alle yksi prosentti näistä – mutta se tavallisin kriteeri on, on se, että siinä on hoidon tarve. Eli se vaikuttaa sen ihmisen toimintakykyyn sillä tavalla, että hän ei kykene huolehtimaan itsestään. Ja se voi tarkoittaa ihan kodin siistinä pitämistä ja ateriointia, että et jää kaikki asiat vaan hoitamatta. Ja tämän lisäksi täytyy olla näin, että että sitten tämmöiset keinot ei ole sovellettavissa, eli tämä ihminen kieltäytyy siitä tai hän ei yksinkertaisesti ymmärrä lainkaan, mistä on kyse. Ja, ja tota, sitten tämmöinen lähettävä lääkäri sitten kirjoittaa sen tahdosta riippumattoman lääkäri, sitten vastaanottava lääkäri, hänen täytyy myös todeta, että tässä nyt on todennäköinen psykoosisairaus ja, ja sitten nämä samat – kriteerit täytyy havaita sen tarkkailujakson aikana. Eli siellä ollaan muutama päivä sillä tavalla, että katsotaan, miten ihminen toimii siellä osastolla. Ilmeneekö siellä tällaisia ää, psykoosioireita, koska ne täytyy havaita sinä aikana, kun hän on tarkkailussa. Ja jos sitten katsotaan, että, että – tota, hoidon tarve siinä on ja hän on ehkä vaaraksi itselleen ja mikään muu hoito ei sovellu, niin sitten hänet voidaan määrätä siihen hoitoon. Mutta se on sillä tavalla, että jokaisessa vaiheessa karsiutuu ihmisiä pois siitä, että vain pienempi osa niitä, jotka semmoisen tahdosta riippumattoman lähetteen saa, niin lopulta päätyy – tämmöiseen pakkohoitoon, että aika moni siinä vaiheessa kun tullaan sairaalaan ja ollaan siellä ja on seurattu, niin sitten sanotaan sovittaa, että okei se jää tänne ja ihminen jää sitten itse, itse sinne, että, että aika pienelle osalle siinä on tämä asia sitten sellainen, että sitä vastustetaan todella. Mitä, mitä jos se kieltäytyisi pakkohoidosta vielä, mitä sitten tävisi? No jos siitä kieltäytyy, niin siihen määrätään ja silloin tämän ihmisen niin kuin tavallaan autonominen äh, mahdollisuus tehdä siitä päätöstä otetaan pois. Eli silloin lääkäri on vastuussa siitä päätöksestä. Siitä voi valittaa älä, niin hallinto oikeuteen ja, ja tota, periaatteessa ihmisen pitäisi tulla henkilökohtaisesti myös kuulluksi. Ruotsissa tämä systeemi on mun mielestä paljon parempi, koska siellä niin kuin lääkäri voi määrätä kuukaudeksi tahdosta riippumattomaan hoitoon. Suomessa se on kolme kuukautta. Sitten sen kuukauden jälkeen tuomioistuin päättää sen, että onko tässä riittävästi näyttöä siitä, että tämä hoitoa vielä jatketaan että lääkärin ei tarvitse osallistua enää tämmöiseen ja potilas saa saman tien valittaa siitä päätöksestä, jos hän katsoo se aiheelliseksi. Että se ruotsalaiset kollegat kertoo, että hoitosuhde ja tai kontakti-ihmiseen on paljon parempi, kun ei lääkäri joudu olemaan vastuussa enää sit siinä pitemmässä vaiheessa siitä hoidon, hoidon ratkaisun tekemisestä, että hänet on otettu hoitoon. Joo, no, tämähän on ajankohtainen keskustelu, että missä niin kuin menee se e eettinen ja oikeudellinen raja tavallaan siihen, että voidaan pakotettuja lääketieteellisiä toimenpiteitä suorittaa ihmisille. Toisin sanoen, siis viittaan tähän pakkorokotuskeskusteluun. Joo. Tietenkin siinä puhutaan eri, eri niin kuin lääketieteellisesti eri ilmiöistä, mutta just se eettinen pohja, että missä, missä meillä menee se niin kuin raja, että minkä jälkeen voidaan sitten määrätä niin pakotettuja toimenpiteitä. Joo, tämä on tämmöinen aina eettinen ongelma. Jokaisen ihmisen kohdalla tehdään ää, niin kun eettisiä ratkaisuja sillä tavalla, että vaikka ne on kliinisiä päätöksiä, niin ne täytyy tehdä sillä tavalla, että ajatellaan sen ihmisen parasta pitemmällä aikavälillä. Että me ajatellaan ehkä sitä asiaa niin, että ihmisen kyky itse ratkaista sitä tila, tietyssä tilanteessa on. Hänen harkintakyky ei ole sellainen, että hän kykenee tekemään sen ratkaisun se perustuu oikeastaan siihen ajatukseen että se, että että joku toinen voi määrätä hoitoon, mutta sille on todella tarkat kriteerit. Ja, mutta sen tämmöinen, niin kuin tuossa totesin, sen valvonta pitäisi olla paljon parempaa – kun Suomessa on, jossa sitten voi kestää kuukausia siihen, että se asia otetaan valvontaan käsiteltäväksi, kun ihminen saattaa olla jo päässyt sairaalasta pois ja sitten vasta tulee jälkikäteenpäin, että se ei ole niin kuin hyvä asetelma. Mutta jokainen päätös tahdosta riippumattomaan hoitoon alistamisesta on eettinen ongelma. Onko yleisesti niin, voiko – Perusteella se, että aiheuttaa liian suurta haittaa tai uhkaa muille ihmisille. Kyllä se voi olla peruste, mutta tosiaan niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, että se on harvinaista, että se olisi, olisi se syy. Että tällaisia kyllä joskus ilmenee sellaisia, että joku on uhannut tappaa jonkun henkilön jonkun harhaluulon takia – ja, ja, sitten se arvioidaan hoidossa, että tämä on niin vakava uhka, että tämä voi todella toteutua. Tällaiset ihmiset, jos sitten se ei melko lyhyessä ajassa rauhoitu se tilanne ja arvioidaan vaarallisiksi, näitä hoidetaan sitten valtion oikeuspsykiatrisissa sairaaloissa silloin, kun se on todella uhkaava, mutta siinäkään se, niin kuin se psykoosi on sellainen, että se niin kuin madaltaa kynnystä tehdä tällainen teko, jos siellä on näitä muita riskitekijöitä, jos on ollut väkivaltaista käyttäytymistä ennen sairastumista, mutta, mutta ne, ne on niin kuin siinä koko populaatiossa, jolla on tämä psykoosi, niin se on vähemmistä. Miten sitten taas? Jos puhutaan psykoosista, niin onko se itsessään vielä kriteeri sille, että määrättäisiin pakkohoitoon? Ei ole, ei. Koska ihminen voi olla psykoosissa, mutta sitten hänellä voi olla sellaista ää, tuntua siitä, että nyt kaikki ei ole kohdallaan ja – mä tarvitsen apua tai toi toinen on sellainen ihminen, että mä voin luottaa se arvosteluun ja ei tarvitse määrätä. Ja kyllä osastoilla on sillä tavalla, että ihminen, joka on psykoosisano-tarkkailus, sen jälkeen hän suostuu jäämään sinne. Että se voi olla semmoinen, että se ajatus siitä hoitoon lähtemisestä, sairaalan lähtemisestä voi olla niin kuin sen verran pelottava – että sinne ei halua, mutta sitten kun siellä on ollut pari päivää, niin sitten sen kokeekin turvalliseksi. Ja se ei ole epätavallista, että se on näin. Nyt sitten, että vaikka, vaikka, ihminen olisi sanotaan selkeästi psykoottinen, niin, ja, ja sitten ajattelisi, että ei halua olla sairaalassa ollenkaan, niin, niin voiko tämmöinen olla mahdollista? Eli toisin sanoen, että jos ei, ää, jos ei aiheuta vaaraa suoraan itselleen, eikä sitten kenellekään muulle, niin, niin saako, miten nyt sanoisi, saako, niin kuin, että saako ihminen olla ominen harhoinen sitten ihan, ihan rauhassa? Joo, tämä on, tämä on kyllä semmoinen kysymys, että tämänkin kanssa joudutaan tekemisiin ajoittain. Eli ne, ne on sitten sellaisia tapauksia, jossa tosiaan nämä Tämmöinen itselle vaarallisuus puuttuu, ei ole missään tapauksessa toisille vaarallinen ja, ja sitten se oire on sellainen, että ihminen niin kuin kykenee hoitamaan omia asioitaan siitä huolimatta. Et silloin ne on sellaisia, että tarkkarajaisia ja, ja tota, näissä tilanteissa aiheuttaa huomata, että yhteistyötä ei saada. Ja että jos me saataisiin yhteistyö aikaiseksi, niin sitten se vaste olisi joko lyhytkestoinen tai ihminen lopettaisi, keskeyttäisi sitten ne jatkohoidot sillä tavalla, että niin kuin meidän arvio siitä voi olla se, että tässä ei tulla saamaan paljon aikaiseksi ja sitten voidaan sopia, että Päästetään ihminen ulos, vaikka tässä on ihan selkeitä sairauden mutta ne ei tuota hänelle semmoista vaikeutta, etteikö hän itse voi pitää itse huolta. Joo. Sitten tässä on pari semmoista termiä, mitkä mun mielestä olisi voisi sanoa, että varmuuden vuoksi hyvä avata. Eli jos miettii, että skitsofrenia nyt on yksi yksi sitten, sairaus, mutta sitten puhutaan myös skitsoidisesta persoonallisuudesta. Että mikä, mikä ero? näillä kahdella asialla on? Joo, skitsoidinen persoonallisuus on niin semmoinen persoonallisuuden piirteiden kokonaisuus ja se ei sinällään ole sairaus. Se on vaan semmoinen, että sen ihmisen persoonallisuuden piirteet eroaa väestöstä huomattavasti. Nämä henkilöt on sellaisia, että ne ei kaipaa ihmiskontakteja. He on erakkoja mielellään. Heillä on jotain semmoisia harrastuksia tai toimintoja, joita voi tehdä ihan itekseen. Saattaa olla ihan työelämässä mukana. Sitten yleensä semmoinen niin kuin voimakkaita positiivisia kokemuksia erittäin niukasti, että ei semmoista niin sinäkään mielessä sitä motivaatiota etsiytyä toisten joukkoon, tehdä tämmöisiä asioita, joita yleensä ihmiset tekee, niin sitä on vain vähän. Tällaiset ihmiset ei sen takia hae apua koska mutta jos sitten sattuu tulemaan joku ahdistuneisuus, ongelma tai sitten mielialahäiriö, niin semmoisessa tilanteessa sitten tämä ihminen voi hakea apua, mutta ei se se ei häiritse häntä itseään, eikä tämä ihminen, niin kuin, hän kykenee muuten yleensä pitämään itsestään huolta, että ei se. Et se on siinä mielessä ihan eri asia, eikä siihen liity psykoosioireita. Toki niillä ihmisillä voi olla ihan kummallisia käsityksiä elämästä ja maailmasta, mutta se ei ole, niin kuin, se ei ole mikään sairaus. Joo. No, yksi asia, mitä jonkun verran nyt on viime vuosien aikana tutkittu, on, on eli, eli tota, psykedeelit. Ja sitten siinä yksi tutkimuslähtökohta on ollut se, että, että, että voitaisiko näiden halusinogeenien tai psykedeelien avulla ikään kuin simuloida hetkellisesti tämmöistä psykoottista olotilaa, niin missä, missä pisteessä tämä tutkimus on? Kyllähän tuota on tosiaan tutkittu ja paljon neurotieteilijät tekee tämmöistä hallucinogene-tutkimusta, jolla yritetään mallintaa näitä, mutta sieltä ei niin kuin vielä mitään käytännön hedelmiä ole tullut. Sitten on tämä Yhdysvaltain niin kuin vastine THL, sen mielenterveysosasto on myöntänyt tutkimusrahoituksen sille, että tutkitaan hallusinokeenien käyttöä psykoosien hoidossa. Mutta miten se, mitä, millä tavalla se tällä psilosybiinillä sitten hoituisi mitä siinä tehdä, mulle on mitään – käsitystä siitä. Mä vaan huomasin tämän yhdessä listassa, jossa oli listattu tällaisia niin kuin uusia – innovaatioita sen suhteen, että miten voitaisiin lääkkeellisesti puuttua psykooseihin. Ja siellä oli yksi tämmöinen projekti, oli sitten hallusinogeenin käyttö. se, mitä siellä kyllä tutkitaan paljon enemmän, on kannabidioli. Ja nimenomaan tällaisessa ää, psykoosin ä, ihan siinä varhaisimmassa vaiheessa, kun henkilö on just sairastumassa tai sairastunut, niin silloin käytettäisiin kannabidiolia. Tai sitten jos on näitä puuteoireita todella paljon, että siinä, siellä tutkitaan kannabidiolia kyllä kans. Joo, no jos mennään taas sitten pikkasen historiasta taaksepäin, niin minkälaista skitsofrenian ja psykoosien hoito sitten ihan länsimaissakin on ollut nyt sanotaan vaikka Viimeisen 50 vuoden aikana ja että onko tässä hoidossa tapahtunut jotain merkittäviä muutoksia? Joo, 50 vuotta, anteeksi hetkinen, 50 vuodessa nyt ei ehkä niin hirveä paljoa loppujen lopuksi. Ne isoimmat murrokset tapahtui silloin, kun tuli ensimmäinen psykoosilääke 50-luvulla. Ja sitten kaikki ne lääkkeet, jotka tällä hetkellä on käytössä, niin ne jollain tavalla hyödyntää niitä ideoita, joita keksittiin sattumalta 50-luvulla. Eli tämmöinen yksi kirurgi havaitsi, että tämmöinen klooripromatsiiniaine rauhoitti selkeästi. Siitä lähdettiin tätä tutkimaan ja katsottiin, että minkälaisia välittäaineisia se – vaikuttaa ja sitten on kehitetty näitä lääkkeitä. Nyt vasta on sitten oikeastaan tutkitaan semmoisia lääkeaihioita, jotka toimii ihan eri tavalla. Että jos me niin kuin lääkkeellisesti tämä on tällaista sitten – Tuossa 80-luvulla oli tämmöinen voimakas perheterapian trendi. Suomessa hyvin voimakas tämmöinen – sitä edeltäen oikeastaan skitsofreniaa lähetyksyttiin sitten länsimaissa, Ranskassa, Yhdysvalloissa ja Suomessa paljon tämmöisen psykoanalyyttisen ajattelun pohjalta, että sitten tämä perheterapia tuli siihen ja sitten tuli sen myötä kaikkea ratkaisukeskeistäkin terapiaa ja, ja, sitten uusia lääkemolekyylejä. Että se on sillä tavalla kehittynyt, mutta semmoista niin kuin dramaattista edistysaskelta 50-luvun ja näiden psykoterapeuttisten hoitojen kehittämisen jälkeen ei ole tapahtunut. Että nyt sitten on nähtävänä, että onko nämä uudet ideat, joita siellä on, niin onko ne semmoisia, että ne voisi oikeasti muuttaa selkeästi. Että nythän se masennuksen hoidon osalta näyttää ihan hyvältä se tutkimus, että, että siitä voi tulla jotain semmoisia aivan uusia avauksia kyllä. Ratkaisukeskeistä terapia kuulostaa ihan joltain nykyään trendiä tulta. Sitä on paljon käytössä. Se on niin kuin, äh, oikeastaan hyvin monissa erilaisissa tilanteissa. Yritetään ratkaista niitä tavallaan käytännön ongelmia ja nostata tulevaisuuden toivoa toiveikkuutta ja tällaista kiinnitetään huomiota tämmöisiin ihmisen positiivisiin voimavaroihin, että, että, sekin on yksi tämmöinen uusi trendi, että kiinnitetään enemmän huomiota niihin kykyihin, joita kaikilla ihmisillä on, koska ei, jos jollakin on joku sairaus, niin se ei tarkoita sitä, että hänen terveytensä on nolla – vaan siellä on tämmöisiä kykyjä, joiden varassa voidaan niin kuin skitsofreniassakin ruveta rakentamaan. Ja kyllä nämä ihmiset voi toipua viettämään ihan hyvää elämää sillä tavalla, että he kokee sen elämän tyydyttäväksi – ja että he voi löytää jonkun mielekkään sosiaalisen rooli elämässä, että, että siitä tavallaan sairaudesta voi toipua, vaikka sitten se ne kliiniset oireet siellä jatkuu, eli voi toipuu viettämään ihan ö, hyvää elämää siitä huolimatta. Joo, no millä tavalla sitten taas psykoosin ja skitsofreniinen hoito eroa esimerkiksi tällä hetkellä, jos me tarkastellaan nyt sit eri maita tai eri kulttuureita? E, joo, siis ö, sillä tavallaan tässä kyllä on, on eroja huomattaviakin, että, että suurimmassa osassa maailman maita ei oikeastaan ole mielenterveysalan – ammattilaisia juurikaan. Että yksi kollega kertoo on intialaisesta osavaltiosta, että – että heitä on siellä yksi psykiatri 50 miljoonaa ihmistä kohti, että se on tietenkin täysin toisenlaista. Intiassa hyödynnetään paljon ajurveda, lääketiedettä ja joogaa ja meditaatiota ja sitten taas ää, tuolla esimerkiksi tietyissä Afrikan maissa on kehitetty sellaista WHO ja maampsykiäteri-yhdistyksen yhteistyönä, että kansanparantajia koulutetaan vetämään tämmöisiä niin kuin ryhmämuotoisia hoitoja sen ohella, että siellä annetaan tämmöistä perinteistä kansanparannushoitoa, että tällaisissa matalan tulotason maissa, niin ei yleensä – kovin paljon hoitoa ole sellaista, joka toteutetaan sairaaloissa. Ja sitten jos siellä sairaaloissa ollaan, ne olot on kurjia. Ne on todella kurjia. Että se voi tarkoittaa sitä, että ihminen sidotaan kahleisiin. Ja kahleissa voi viettää parikymmentä vuotta. Ja sitten joku tuo ruokaa, jos muistaa. Tai sitten ne voi olla nunnien ylläpitämiä laitoksia, jossa he hakkaa potilaita bambukepeillä, jos he on levottomia. Tällaista esiintyy valitettavasti maailmassa – Tällä hetkellä ja sitten siellä voi olla semmoisia ilmiöitä, että en mä viitsi tässä ruveta niistä kertomaan edes, mutta ää, tavallaan se näkyy kuitenkin, että mitä korkeampi tulotaso on, sitä parempi on mielenterveyspalvelujen järjestelmä ja sitä parempi itse asiassa potilaan ennuste on että meillä on ollut semmoista harhakäsitystä, että kehittyvissä maissa se ennuste olisi parempi, mutta se johtuu siitä, että jos yhden miljardin asukkaan maassa on viisi psykiatrista sairaalaa, niin silloin sinne joutuu hyvin erilaisista syistä ihmisiä ja sellaisten ihmisten lapset, jotka voi siis taloudellisesti paremmin, niin ei saa hoitoa, mutta sitten jossain slummissa asuva ei mitään apua saa, ja siitä jää, se vääristyy, se kuva helposti. Sillä tavalla että länsimaissa on myös näin, että että tämmöinen lapsikuolleisuus on paljon pienempää. Ja yksi seuraus siitä on, on se, että meillä on psykoosisairauksia enemmän. Eli, eli, tämmöiset lapset, joilla näitä riskejä on jo ihan varhaisessa lapsuudessa, heidän kuolleisuutensa on, on suurempaa. Että näissä kehittyvissä maissa on enemmän sellaista, jolla on todella hyvä ennuste, enemmän niitä, jolla on todella huono. Ja sitten kun ne katsot tarkastellaan jotain yksittäistä sairaaloiden keskiarvoa, niin, niin sit siitä voidaan vetää helposti vääriä johtopäätöksiä. Joo. Kuinka paljon siinä on eroja sit, eli eri kulttuurien välillä, että, että miten näihin harhoihin suhtaudutaan? Ett, että, että esimerkiksi, että kuinka, kuinka paljon lääkärit ikään kuin tulee niitä harhoja vastaan ja, ja, ja se, just siinä, että, että – että, että myötäilläänkö näitä harhoja vai pyritäänkö ihmiset saamaan sitten jotenkin irtautumaan niistä harhoista? No tuota, islamin maissa esimerkiksi on islamilaista terapia. Ja näissä maissa myös potilaiden tämmöiset luulot ja se, miten he ymmärtää sitä tilaa, niin sillä on uskonnollisia selityksiä, eli ollaan etänytty Jumalasta. ja, ja tällaisessa terapiamuodossa voidaan käsitellä niitä oireita sen siinä uskonnollisessa viitekehyksessä. Ja, ja tavallaan se, se on silloin niin kuin toisenlainen tapa lähestyä. Mutta on maita, joissa sitten tavallaan voi tarkoittaa sitä, että, että sitten omaisten – perheessä muiden lasten myötäjäisten kustannukset muodostuisi todella suuriksi, jos sitten tota käy toiselle suvulle ilmi, että tämmöinen lapsi on perheessä, jonka takia hänet voidaan hylätä sairaalaan. Ja, ja, kaikki kuvat ja kaikki tiedot hävitetään siitä, että tämmöinen ihminen on olemassa. Et, et, et me ei, vaikea yleistää niin kuin koska sitten on, on, sellaisia, että toisaalta niin kuin just tällaisia ihan kulttuurisia keinoja ymmärtää, on, on tällaisia tiloja, jotka voi olla todella – sillä tavalla, että siihen luodaan joku sellainen positiivinen viitekehys, miten sitä voidaan ymmärtää ja se voi olla tälle ihmiselle hyvin helpottavaa. Sitä on olemassa, mutta sitten siinä voi olla rinnan sitä, että, Samassa maassa se voi olla aivan kohtuutonta sitä, että ihmisoikeudet puuttuu aivan täysin. Kuinka paljon sun näkökulmasta tässä seuraavassa väitteessä tai seuraavassa ehkä pikemminkin ajatuksessa olisi perää, että sama henkilö, joka tämmöisessä nykyisessä länsimaisessa yhteiskunnassa sitten saattaa päättyä, päättyä psykoosin tai skitsofrenin takia pakkohoitoon olisikin jossain tämmöisessä toisen tyyppisessä yhteisössä sitten päätynyt arvostetuksi shamaaniksi? Tämä on tämmöinen mielenkiintoinen kysymys, mutta tämmöinen shamanistinen transsitila on vähän eri asia. Psykoosiin liittyy semmoinen toimintakyvyttömyys ja siihen liittyy kyvyttömyyttä kommunikoida toisten ihmisten kanssa. Että jos on joku lyhytkestoinen psykoottinen tila, jossa kokee jotain poikkeuksellista, niin ä, toki sitten sen jälkeen siihen voi liittyä tämmöistä. Se ei ole mitenkään mahdotonta, mutta jos ajatellaan tämmöistä vaikeampaa psykoosia, joka kestää pitempään, niin, ä, niin se vaikuttaa tämän ihmisen kykyyn toimia toisten kanssa niin, niin vaikeasti, että siitä ei ole hänelle hyötyä. Että, että, pitkälti tämmöiset shamanistiset tilat, mielentilat, niin ne on, ne on vähän muulla tavalla, muilla mekanismeilla syntyviä ö, kuin sitten se, miten ö, niin kuin psykoosi ilmenee. Joo, aika raat kuulosti noin jotkut meiningit, että ei ole helppo osa niin mielenterveyspotilailla niin joka puolella maailmaa. E, joo, se on valitettavasti – totta, mutta samassa maassa, jossa on, voi olla niin kuin joidenkin olot todella ankeita, niin siellä voi löytyä jotain niin – ihan toisenlaistakin. Et, et, yleistäminen on hyvin vaikeaa maissa, jos on joku miljardia sukasta esimerkiksi. Ja sitten se kyllä niin kuin näistä ennusteasioista tiedetään kyllä, että Intiassa, jos asuu tällaisessa slummissa, niin se tavallaan – hoidon jälkeen se integroituminen takaisin siihen yhteisöön on paljon helpompaa, koska siellä ei tarvitse niin kuin se tavalla meidän yhteiskunnassa tämmöinen kognitiivisten kykyjen vaatimustaso on sellainen, että pitää osata oikeastaan aika monimutkaisia asioita, jotka, jotta arjessa pärjää, mutta tällaisessa Ää, sukuyhteisössä joku asuu jossain slummissa, niin se se on ihan erilainen sosiaalinen verkosto. Siellä ihan erilaisia vaatimuksia on ja, ja siellä siitä ei koidu sillä tavalla haittaa, kun jos asuu länsimaisessa suurkaupungissa, sit joutuu työttömäksi. Ei pidä ra omasta rahoituksesta millään tavalla, ei saa mistään tällaisia palveluja, päätyy kadulle ja elää kerjäämällä tai jotain tällaista, että nämä kohtalot on maailmassa hyvin vaihtelevia ja todella kehittyneissäkin maissa ne voi joillakin olla äärimmäisen kurjat ne olosuhteet. Onko mitkä sellaisia asioita, jos nyt puhutaan vielä taas Suomesta ää, ja tästä suomalaisesta hoitokäytännöstä, niin mitä, mitä sun mielestä Suomessa pitäisi kehittää parempaan suuntaan? Sanoit nyt tuossa aikaisemmin just tämän Ruotsin järjestelmän, missä, missä, pakkohoito sitten oli järjestetty vähän toisella tavalla, mutta että mitä, mitä kehityskohteita muuten Suomesta no, sitten voisi löytyä? Ky kyllä, kyllä, kehityskohteita kyllä on. Meillä on tällä hetkellä kyllä mun nähdäkseni liian vähän sairaan sijoja ja, ja se johtaa siihen, että omaisille koituu huomattavaa taakkaa ja ei saa, on vaikea saada ihmistä hoitoa. Se on yksi tekijä. Sitten on se, että tällaisten psykososiaalisten hoitojen saaminen voi olla vähän vaikeaa. Skitsofreniapotilaille voi olla esimerkiksi harhaluuloihin tai sitten näihin kuulohallusinaatioihin kehitettyä, niiden hoitoon kehitetty kognitiivista terapiaa. Eli miten tulla toimeen niiden kanssa ja, – ja niillä voidaan lievittää näitä oireita, että tämän tyyppistä hoitoa meille ei niin ole riittävästi saatavilla. Joo, tuosta on muualtakin kuullut, tai muista lähteistä siis, että vähän tämä Suomessa niin Suomesta tää sairaala, sairaanhoidon, niin kuin, vähän semmoinen niinku asteittainen hilja, hiljalleen niin kuin, rappeutuminen, niin sitten tota, jos se täälläkin näkyy, niin se on vaan niin kuin, sitä samaa signaalia, mitä on kuullut muualtakin, että niinku vähän niin kuin, me ollaan päästetty se niin pikkuhiljaa huonompaa suuntaan. Joo. Ja tämä johtaa tällaiseen käytäntöön, että kun siis hoitoaja taputti osaston keskimäärin 11 vuorokautta, niin se tarkoittaa sitä, että potilas pitää aika nopeasti saada eteenpäin jonnekin. Ja silloin lääkeannokset on kasvaneet paljon suuremmiksi kuin mitä ne oli silloin 80 luvulla kun mä olin itse osastotöissä. Toki niin kuin meillä on erilaisia lääkkeitä nykyään käytössä, mutta ne annokset voi karata sellaisiksi, että sit myöhemmin niistä koituu riskejä. Avohoidossa voi olla vaikea uskaltaa laskea annostasoa, että, että ennen ne annostasot oli pienempiä. Silloin kun on suurempia sivuvaikutusta, haittoja ja riskit on suurempia. Sellaisena se muun muassa. Näkyy kyllä. Että, ja, ja kyllä se näin on myös, että ei näihin potilaisiin oikein ehdi tutustua. Mä itse käyn suljetulla ja avoosastolla kiertämässä kerran viikossa ja siellä saattaa olla aivan eri ihmiset kuin edellisellä viikolla. Et silloin aikanaan nämä oli sellaisia, että saattoi ihan tutustua tämän ihmisen. Sosiaaliseen verkostoon perheeseen, tavata ja tietää hänen tilanteestaan. Jos hän tuli toisen kerran hoitoon, niin tiedettiin jo aika paljon tästä ihmisestä. ja Oli enemmän aikaa käytettävissä siihen, että näiden ihmisten kanssa saattoi ihan keskustella. Niin onko tässä vähän sellainen medikalisaatio, että kun eivät näitä ajallisia resursseja ole niin paljon, tai sitä niin kuin ihan tuntityövoimaa siellä sairaaloissa? Käytössäni niin sitten se on niin kuin tavallaan helppo ratkaisu, että no meillä on näitä lääkkeitä, niin annetaan niitä sitten. Joo, kyllä se siinä mielessä tietysti on mielekästä, että sairaalahoidot eivät ole niin pitkiä kuin ne oli joskus, joillahan – siellä saattoi olla kymmeniä vuosia. Et, et sinällään se on hyvä, että ne on aikarejoitteisia, mutta tällä hetkellä ne on – tällaisia vähän liian, että siinä yritetään vaan saada äkkiä se tilanne niin, että ihmisen voi kirjoittaa ulos osastolta, että – että kyllä se vähän tuohon suuntaan on mennyt. Joo. No otetaan tähän loppuun vielä vähän pohdintaa yhdestä, yhdestä vanhasta sanonnasta, joka menee kutakuinkin niin, että, että hulluus, nerous ja luovuus on aika lailla yksi ja sama asia, mikä ilmenee sitten vähän eri tavalla. Ja jos nyt en ihan väärin muista, niin äh, esimerkiksi taiteilijasuvuissa tai suvuissa, joissa sitten on hyvinkin paljon taiteilijoita tai voi sanoa, että normaaliin väestöön verrattuna enemmän taiteilijoita, niin tietyt psykiatriset sairaudet on sitten yliedustettuina. Juu, siellä on, on, kyllä etenkin tämä maanisdepressiivinen, eli bipolaarihäiriö on hyvin tavallista ää, kirjailijoilla, taiteilijoilla, säveltäjillä, että et siihen, siihen, liittyy, niin se liittyy todella, suurempaan luovuuteen. Skitsofreniassa se taas liittyy sillä tavalla, että siellä on semmoinen pieni ryhmä, joka on oikeastaan lahjakkaampaa kuin väestö keskimäärin. Et periaatteessa skitsofreniaan liittyy se, että älyllinen taso heikkenee sen sairastumisen aikana ja, ja suurempi osa on silloin niin kuin siinä keskitaso – keskitaso tai sen ale, alemmaksi vajotaan, mutta siellä on tämmöinen osa, jotka on huippulahjakkaita ja, ja voi olla se, että siihen, niin kuin jos on todella lahjakas ihminen, niin siihen liittyy myös tietty yksinäisyys, eristyneisyys. kasvat, käyt koulussa ihmisten kanssa, jollo, jotka on ihan eri kiertoradalla, ne ei ymmärrä niitä asioita, uppoutuu itse kaikenlaisiin pohdiskeluihin ja ymmärtää asioita, joita toiset, että mistä löytyy kaverit silloin. Et kyllä se niin kuin semmoinen iso annos lahjakkuutta voi olla, se on myös haavoittuvuustekijä siinä, missä se on todella positiivinen voimavara, että, että, että esiintyy todellakin. Yes, Mutta on tuntuu, että nyt oli aika hyvä paketti tästä aiheesta. Joo, kiitoksia aika paljon. Kiitos, kiitos kutsusta. J joo, kiitoksia Jyrki vierailusta. Ja kiitoksia kaikille katsojille ja kuulijoille. Muistakaa pistää tubessa kommenttia ja ottaa tilaukseen. Ja me nähdään ensi jaksossa. you